Golf on peli, jota harvemmin pelataan tasaisilta alustoilta. Pihagolf on kehittänyt tämmöisen kaltevan lyöntialustan, jossa tämä harjoittelu nimenomaan luonnistuu helposti. Mulla on makuu, jossa pallo on jalkojen yläpuolella. Yleensähän tämä aiheuttaa sen klassisen tilanteen, että pallot lähtee hihaan tällä oikeapuoliselta pelaavalta. Mutta mikä siihen on lääke? Ota pikkasen alempaa kiinni, noin tuuman verran mailasta, pallo vähän keskemmälle ja tähtää vähän oikealle. Tällä lyöt pienen nätin droon suoraan lipulle. Ja mun tekee nyt mieli kyllä harjoitella lyöntiä, missä pallo on alempana, niin se onnistuu aika helposti tältä kyseiseltä matolta. Kiitos. Kun mulla on tämmönen maku, missä pallo on jalkojen alapuolella, mä otan nyt gripistä ja mailasta normaalisti kiinni. Tämähän yleensä aiheuttaa tendenssi, että pallo jää tonne oikealle roikkumaan oikeakätiseltä pelaajilta, joten mä otan normaali otteen, tähtään pikkasen vasemmalle, jolloin mä saan sen käännettyä pieneksi feidiksi ja pallo päätyy kohteeseen. On kyllä helpompi lähteä pelaamaan, kun harjoittelee vähän tällaiselta alustalta.